Se on heti paikka. Josh Green istuu jäähypenkillä minuutin verran. Virtasen avaus syöttö Vahalahti tulee heti vauhdilla. Vetsala torjuu. Se on siellä. Painaa kiekon maaliin. Ja se on siinä. 15 sekuntia ehtii ensimmäinen jatkoerä pyöriä. Lukon ylivoima osuu. Siitä puhuttiin. Nyt se toimii. Ja Lukko voittaa. 1-0 hakee vierasvoiton. Kaventaa ottelusarjan voitot 2-1. Tapparalla etu, kun siirrytään neljänteen sarjan kamppailuun maanantaina Raumalle, mutta molemmat välieräsarjat otteluvoitoin 2-1 alta vastaan ja iskee tänään voitot jatkoerissä niin Oulussa kuin Raumalla. Maalintekijä sankari tänään Aaron Canyon 60-15, Ville Vahalahti, Jesse Virtanen syöttäjinä. Perus, siitä näin perus nosto siitä, ei mitään. Laitaa syöttöön. Hieno ohjaus siitä Canyonilta. Oivallinen peli. Ei, anteeksi, ei ollut Canyonin, kun se oli itse asiassa Nurmi.